Ja Rahovina arpoo nyt koko ajan, ei lähde vieläkään, on pitkältä ulkona. Tappara pyörittää peliä ja Rahovina seisoo vaihtoaition kulmalla. Siitä kiekkoa maalille. Miika Koivisto, sen ottaa Jukka Peltola. Nyt lähtee Dominik Rahovina, 60 pelaaja Tapparalta. 1.45 kellossa aikaa. Kuusela menee jännäksi. Kuudella viitta vastaan mennään, Tappara hakee tasoitusta. Lättyä maalille, jää Miika Koiviston jalkoihin. Jukka Peltola taistelee kiekon edelleen laidasta. Ja Mikael Järvinen. Nyt menettää sitten hanskansa siellä jo Peltola tilanteessa. Lehtonen. Peltola saa takaisin hanskat kätiinsä. Jasu on keskellä Peltola. Ei osu. Ja Mikael Järvinen kääntää maalin eteen. Siellä on Kuusela. Kohta käynnistyy viimeinen minuutti. Juha Koivisto. On melkoinen sarjan kuudes ottelu. Ja Mikko Lehtonen. Pelaa paikkaa. Karjalainen. Tappara pääsi vaihtamaan tuoreita kavereita jälle. Karjalainen. Ja kuudella viitta vastaan mennään edelleen. Ja Mikael Järviselle kiekko. Tämä viiva on Lehtoselle. Lehtonen levittää. Rantakari laukaus. Ei osu kohteeseen. Ai. Puolelle. Viimeinen minuutti on käynnissä. No ei saisi mennä ohi. Viimeisellä minuutilla pitää osua maalia. Lasu. Karvaa. Sailio. Rantakari pelastaa, mutta Sailio pitää kiekon yrittää uudestaan tyhjiin. Ikonen. Kärmät tappaa sekunteja. Viimeinen minuutti rullaa. Lasse Kukkonen lyö kiekon Lasulle. Nyt Kärpät pelaa tilanteessa hyvin. Tappara pitää päästä liikkeelle. Kiekko käy yli laidan. Tästä aloitus suoraan keskialueen puolelle. 34 sekuntia. Aikamoista painetta. Toi rantakarin veto, sen pitäisi mennä maalia kohti. Ei välttämättä lähtee hakemaan sitä kuningaskuntia ihan minnekään takakulmaan, kun siinä on toi vaara. Et se menee kova laukaus ohitte. Antaa siinä omilleen nyt aikalisän ja viimeisen voittelun tilanteeseen, jossa Dominik Rahovina, kun aloitus on tuosta Tapparan puolustus sinisen tuntumasta, niin totta kai Rahovina on nyt maalillaan. Hyvin Tappara otti rohkeasti riittävän ajoissa maalivahdin pois. Paikka siinä pitkään sitä arvottiin. No pitkään sitä emmittiin jo ja kiekko oli halussa varmaan 20 sekkaa tuolla kärppäpäädyssä. Mutta haluttiin olla varma, että se varmasti pysyy halussa, ettei tule just silloin, kun Rakovina hyppää aitioon, niin Kärpille kiekko ja sitten kiekko onkin tuomat verkot. Juhani Jasun aloitusvoitto ja kiekko on rantakari. Rahovina lähtee maalilta. Jasu! Ei saa pelattua syvään, se on Miika Koiviston jaloissa. Rantakari, Kuusela. Kuusela lähtee maalille, lipuu Veiviläisen edestä. Peltola. Välistä Jasu, uudestaan Peltola viivaan. Järvinen, Peltola. 15 sekuntia. Peltola keskustaan! Siinä on paikka! Lehtonen ei saa kiekkoa! Ja nyt on kiire! Nyt on Tapparalla kiire! Vajaa 10 sekuntia! Hyvin karvaa Junttila! Ja sekunnit kellosta loppuvat! Kärpät tuulettaa! Tuulettaa tämän kauden parhaana joukkueena! Se on Suomen mestari! Vuosimalli 2018! Ja täällä käynnistyy Hakametsässä villit juhlat! Kärpät voittaa tämän finaalisarjan otteluvoitoin 4-2! Tämän kuudennen finaaliin 1-0 Veini Veeviläiselle upea peli ja tämän pudotuspeli kevään 3-0 toinen 0 finaalisarjaan. Kärpät on tämän kauden joukkue numero uno. Huikeet finaalit, aivan mahtava tämäkin peli, vaikka maaleja hirveästi tullutkaan, niin pelattiin hyvää kiekkoa, pelattiin rohkeita kiekkoa. Mäkelä, upea tulos sitä kumminkin, hei, kovasta paikasta, oli tänä vuonna, tässä pelissä pikkusen vaikeuksia omassa päässä, mutta tulee ratkaisijaksi, tulee tuohon hyökkäykseen mukaan, menee rohkeasti siihen, ennen kaikkea se pelirohkeus, mistä puhuttiin tokalla erään, viimeisen erän tavalla, että pelirohkea pitää tässä lopussa olla, se voittaa, Mäkelä pelasi rohkeasti, tuli mukaan siihen hyökkäykseen, sailisi tuossa hieno maali. Kova taistelu molemmat joukkueet. 24-vuotiaalla Kiimingin kiekkopoikien kasvatilla on paljon ystäviä, niitä on totta kai koko kärppäjoukkueella. Annetaan tunnelman nyt jäältä puhua hetken aikaa aivan omaa kieltään.